BBC:n uutinen nämä 10 asiaa Suomi on antanut meille brittikanavan juttu 100-vuotisesta itsenäisestä Suomesta kertoo parhaat asiat. BBC:n uutinen kertoo Suomen tasavallan syntyneen Venäjän vallankumouksen jälkeen vuosisata sitten. Siitä tuli valtio, jolla on oma identiteettinsä, kielensä, ruokansa, perinteensä ja kulttuurinsa, BBC kuvailee. Jutussa listataan 10 fantastiseksi sanottua Suomesta tulevaa asiaa alkaen valkoisista, isokuonoisista satuhahmoista, 1, muumit 2, sauna 3, Nokia-puhelimet 4, sisu 5, sykemittarit 6, karjalanpiirakat 7, Angry Birds 8, Finlandia-hymni 9, kuplatuoli 10, joulupukki.